Enskarikyttä tässä, moi! Tänään arvostellaan Aurora-elokuva. Kuten kuvasta näkyy, jos joku on nähnyt tämän juliste jossain kadun kulmassa, niin siellä on tämä hauki, siellä on punainen takki, siellä on hyvin blondi Mimosa Villamo. Villamo Mimska. Mä yritän tällä kanavalla sillä tavalla arvostella näitä elokuvia, että mä yritän katsoa niitä genreittäin. Eli jos joku on kauhuelokuva, niin mä arvostelen sen sillä, että toteuttaako se sellaiset genreelliset asiat, mitä tarvitaan mun mielestä hyvän kauhuelokuvaan tai romanttiseen komediaan. Tai jos yrittää olla joku hyvä toimintaelokuva, esimerkiksi niin kuin Die Hard 1 ja 2 on jossain täällä, niin yltääkö elokuva, jota mä oon katsonut näin sinne pilvenpiirtäjään, missä Bruce Willis heiluu, rikkoo ikkunoita ja heittää sen yhden saksalaisen sieltä katolta alas. Niin yltääkö elokuvat siihen genre-juttuun, mitä se tavoittelee? Voi vitsi, miten hienosti sanottu! Tänään arvostelen siis Aurora-elokuvaa. Aurora-elokuva kertoo tällaista todella sitoutumiskammoisesta naisesta nimeltään Aurora. Hän on tällainen aika villi, koko ajan kännissä. Ihan siis koko ajan. Ja muistuttaa itseäni, kun mä olin jotain, silloin kun mä olin 99-2018 asti, niin mä oon ollut kans aika sillä lailla rasavilli ja semmonen, että kuppi on mennyt ja miehäkin käytetty niinku leluja. Niin mä ainakin samastuin tähän Auroraan. Tollaisia naisia on, niin kuin minä. Että on sillä hirveän kaunis ja vaikea sanoa miehille ei ja sitten kuitenkaan ei halua sitoutua. Niin hän on tällainen nainen, joka siis vihaa sanaa rakkaus. Siis suoraan sanoen se ällöttää se ja se ei halua tuntea sellaisia tunteita itsessään. Johtuu varmaan hänen alkoholisti isästään ja omasta elämäntyylistään ja voimakastahtoinen, hyvin sanavalmis nainen, riemastuttava hahmo. Mimosa on tehnyt tästä hahmosta hyvin rakastettavan, vaikka se onkin vähän ärsyttävä, mutta se on niin sanavalmis ja se on niin hauska. No, kuitenkin tässä sitten tapahtuu käänne. Sitten hän tapaa tällaisen miehen, joka tarvii turvapaikkaa tyttärensä kanssa Suomesta ja hänen pitää mennä naimisiin. Ja tämä mies tarjoaa tälle, vähän niin kuin Pretty Womanissa, 3000 euroa. Pretty Womanissa, missä Julia Roberts ja Richard Gere, niin siinä annettiin $3000. Richard Gere antoi sen Julia Robertsille. Tässä elokuvassa tämä mies tarjoaa Mimosalle 3000, jos se löytää hänelle vaimojen kanssa, voi mennä niin kuin naimisiin. Tämä elokuva on ihan älyttömän hyvä tämmöinen tutkielma, sanoisinko jopa, siitä, että kuinka ulkomaalainen katsoo suomalaista kulttuuria. Minä katsojana, suomalaisena katsojana, katson kuinka humoristista meidän kulttuurimme on. Kaikesta meidän angstiudesta, dokaamisesta, jopa saunomisesta on saatu hyvin, hyvin hauskoja asioita. Laitto mut ainakin katsojana niin kuin tarkastelee tosi mielenkiintoisella tavalla niin kuin katsoon ulkoa päin sisään. Kuinka ajatus. Pääosan esittäjän mies on niin ihana, että mä en kestä. Hän on niin syötävän ihana ja täynnä semmoista runopoikamaista, aivan mieletön. Ja Mimosan, heidän kemia on niin ihanaa ja olen valmis tämän rakkaustarinaan, mitä sitten onkin. Siis tosi hyvä, todella hyvä. Niin romanttisuudesta ihan sillain 4/5. Joitakin asioita jäin vähän ehkä kaipaamaan. Olisin ollut ehkä selitystä muutamille asioille ja niihin olisi voinut vähän syventyä, mutta itkin lopussa ja sen sellaista. Itkeminen 2/5. Sen ei tarkoitus olla mikään itkuvirsielokuva, mutta mä pari kertaa liikutuin tosi paljon. Hahmot. Mieletön kavalkaadi, miellettäviä näyttelijöitä. Pamela Tola, ihan mieletön. Miitta Sorvali, ihan mieletön. Nainen, joka en nimeä nyt muista, mutta esittää Mimskukan parasta ystävää. Ihan mieletön. Mimosan isä. Aivan mieletön hahmo. Todella hyvät näyttelijäsuoritukset. Tämä piti olla minuutin arvostelu. Ja nyt tää on ollut jo 6 minsaa. Ne leikkaa tätä. Yleisesti ottaen mä sanoisin tällä tavalla, että Aurora on 4/5. 4+/5. Mulla on pieniä kysymyksiä, jonka mä olisin halunnut vastauksia. Mä oon niin onnellinen, että tämmönen lämminhenkin romanttinen komedia pystytään tekemään Suomessa. Se ei tuntunut väkinäiseltä, se ei tuntunut liian näytellyltä, mikä suomalaisella elokuvissa joskus on, että näytellään niin kuin liikaa. Tässä oli niin kuin saatu niin hyvin kaikki toi tunnelma. Rento, ihana tunnelma, joka vaan niin kuin piti sua sen niin kuin otteessa. Ja mä rakastin näitä ihmisiä, näitä hahmoja, mä olisin halunnut viettää heidän kanssaan enemmän aikaa. Joten good job, Aurora saa siis 4 Sheriffin tähteä 5. 1, 2, 3, 4. Sanonko mä 4+? 4+ tonne. Kiitos. Siinä enskari kyttää.
Tästä tulee mun unille oma. Otan tämän sänkyn viereen, niin on ihana perhe.